postin tuo, Pate jokaisen luo. Pate sekä kissa. Pikainen postivideo, kun ei tullut näin muuta videota tehtyä. Tuli tilattua selää, pari pakettia. Nämä on työkaluja. Lähes kaikki. Eli sekalainen seurakunta puhelimen avaukseen näytön vaihtoon tarkoitettuja työkaluja. Meillä on nämä SIM-tray-avainta. Sitten on erinäköistä sorkkarautaa, että saa väännettyä auki. Ja sitten on yllättävän hyvälaatuinen ruuvimeissillä, ainakin yksi kappale. Sitten lisää työkaluja, tai itse asiassa tää on adapteri. Tämä on adapteri kuumaimapuhaltimeen. 33 millistä, olikohan tämä 9 milliä. Ja toinen adapteri. Tähän pitäisi käydä tuohon allekirjoittaneen kuumaimapuhaltimeen suoraan. Eli tämä tuli tilattua ensin. Sitten tuli tilattua tämä. Tämä on sitten 35 millistä 13 milliä. Eli sellaiset työkalut nyt niin tuli. Muutakin sälää sieltä on tulossa. Minkä takia näitä nyt taas tuli tilattua tällaista sälää? Otetaan tää. Aloitetaan isoimmasta. Tässä on tällainen tabletti. Curio 10S. Micro USB-liitin surullinen, eli hajalla. Pitäisi vaihtaa. Sitten Samsung Galaxy S3 LTE-malli. Micro USB-liitin surullinen pitäisi vaihtaa. Lumia 920. Näyttö hivenen surullisen näköinen. Tai siis lasi on ihan surullisen näköinen. Ja valitettavasti tässä nyt on näyttökin. Näyttö on kyllä ihan käytettävä, mutta siinä on vihreitä pystyviivoja. Pari chipaletta. Eli tähän pitäisi kunhan tähän nyt tulee osa, niin vaihtaa. Sitten tulee toinen samallaan, mikä tulee pelkästään lasin vaihtoon. Tällainen postivideo.